No, miten sitten vaikutetaan hiuksen rasvoihin? Tämä rasvoihin vaikuttaminen on hyvin samankaltaista kuin ihoproteiinin solujen välissä olevaan keramiidiin ja ihotaliin vaikuttaminen. Eli jos hiuksia ei ole juuri pesty ja ajattelemme hiusten olevan rasvaiset, niin silloin siellä on nimenomaan tuota talirauhasen karvatuppiin erittämää ihotalia, joka levittyy ihon lisäksi hiuksiin esimerkiksi harjatessa. Lisäksi hiuksissa on tuota solun väleissä olevaa eikosaanihappoa, eli rasvahappoa, eli hiuksen luonnollista rasvaa, joka poistuu hiusta käsiteltäessä voimakkailla liuottimilla, kuten hapoilla ja emäksillä. Esimerkiksi metallin poisto sitruunahapolla on tällainen käsittely. Tämä eikosaanihapon liuottaminen on pysyvä vaurio hiuksen rakenteessa. Sen sijaan vaikkapa hiusten pesun yhteydessä samppuolla poispestyn ihotalin tilalle erittyy aina uutta. Eli eikosaanihappoa, hiuksen omaa luonnollista lipidiä, eli ei saa hiukseen palautettua kosmetiikalla. Sen takia me laitetaankin hiukseen kosmetiikan, kuten erilaisten hoitoaineen avulla, jotain muuta korvaavia rasvoja ja rasvamaisia aineita, jotta me saadaan hius tuntumaan pehmeältä, joustavalta ja kiiltävältä. Kosmetiikalla me voidaan vaikuttaa myös hiusten väriin tilapäisesti tai pysyvästi. Ja nämä käsittelyt voidaan jaotella tässä yhteydessä vaalentamiseen, pysyvään värjäämiseen ja tilapäiseen värjäämiseen. Hiusta voidaan vaalentaa tavallisimmin hapettamalla hiuksen omaa melaniinia ja hapettuvia väriaineita värittömiksi. Ja pelkistämällä voidaan vedyn avulla vaikuttaa hapetevärin keinopigmenttiin. Hiusta voidaan pysyvästi värjätä hapeteväreillä, hiusproteiiniin kemiallisesti pysyvästi kiinnittyvillä suoraväreillä, kasviväreillä ja metalliväreillä, joita sisältävät muun muassa harmaiden hiusten asteittaiseen peittämiseen tarkoitetut tuotteet. Tilapäisesti hiusta voidaan värjätä esimerkiksi vesiliukoisilla suoraväreillä, liuotinväreillä ja kosmeettisilla väriaineilla värjäämällä. Näitä kosmeettisia väriaineita voivat olla esimerkiksi erilaiset muotoilutuotteet ja hiuksen pinnalle laitettavat hiusmeikit, kuten puuterit, liidut tai maskarat, joissa pigmentti on tuotteessa itsessään ja joka jätetään hiuksiin pesuvälin ajaksi. Eli väri pysyy hiuksessa niin kauan kuin tuotekin, kuten meikitkin toimivat. Jos hiusvärit kiinnostavat syvällisemmin, niin Uuteen nousuun blogistamme löytyy muun muassa postaus otsikolla Hiusten värjääminen ja PPD-allergia, jossa hiusvärit on jaoteltu toimintaperiaatteidensa mukaan. Kannattaa myös seurata tulevia verkkovalmennuksiamme ja postauksiamme. Myös hiusten tuoksua voidaan muuttaa. Eli useinhan hiusten tuoksua muutetaan samalla, kun me tehdään jotain muuta, kuten pesemme, hoidamme tai muotoilemme. Myös kuivasamppoissa tuoksu on merkittävässä roolissa, kun hiusta halutaan raikastaa pesujen välillä, sillä hiukset imevät mielellään ei-toivottuja hajuja. Toki on olemassa myös hiusparfyymejä, joilla myös voidaan tuoksua muuttaa. Tuotteen inkiluettelossa sana parfym kertoo sen, että tuote sisältää jonkun tuoksuseoksen, jossa voi olla vaikkapa 200 erilaista tuoksumolekyyliä, jotka sitten yhdessä muodostavat tuon halutun tuoksun. Sellaisiakin tuoksuja on, joilla voidaan peittää jokin toinen tuoksu. Niille annetaan kosmetiikkalainsäädännössä sellainen vaikutus kuin masking eli peittävä. Monet hajusteet ovat sekä tuoksua antavia että jotakin toista tuoksua peittäviä. Osa niistä on lisäksi makuaineita, jolloin se saa nimen aroma. Sellaisia on esimerkiksi minttu, joka paitsi tuoksuu myös maistuu. Jos tuote ei sisällä sanaa parfym, eikä sanaa masking, eikä sanaa aroma, mutta sieltä löytyy kasviuutteita, jotka ilmoitetaan inkiluettelossa kasvin latinankielisillä nimillä. Eli silloin tämä tuote ei ole hajusteeton, vaan siellä on sen kasvin sisältämät hajusteet.
Paljon tosin esiintyy sellaista virheellistä markkinointia, jossa sanotaan, että tämä tuote on hajusteeton, mutta silti se sisältää hajusteet noissa kasviuutteissa. Näillä kuluttajaa ja joskus ammattilaistakin johdetaan tehokkaasti harhaan. Mutta tuoksuallergiselle nämä kasviuutteiden sisältämät tuoksut voivat olla sietämättömiä, sillä sieltä voi löytyä hajuste, jolle hän on herkistynyt. Ihmisnenähän aistii tuoksuna tietynlaisia kemiallisia rakenteita. Niitä sanotaan aromaattisiksi rakenteiksi. Ne ovat 6 hiilestä eli C:stä muodostuneita rengasrakenteita, mutta ihmisen hajuaisti pystyy aistimaan myös joitakin toisenlaisia rakenteita, joita ovat nämä aroma-nimikkeellä ilmoitettavat makuaineet. Eli hajuaisti ja makuaisti toimii samanaikaisesti, eli samalla kun me maistamme, niin me aistimme myös samalla tuoksun. Mutta nämä rengasrakenteiset hajusteet ovat nimenomaan näitä voimakkaita allergeeneja, eli 90% kaikista kosmetiikka-allergioista on hajusteallergioita. Ja vielä lyhyt yhteenveto. Hius on keratiiniproteiinia ja näkyvä hius on täysin kuollutta materiaalia. Hiuksen keratiiniproteiinia täynnä olevien solujen välissä on eikosaanihapponimistä rasvahappoa, eli rasvaa, eli lipidiä, ja nämä kaikki tarkoittavat siis samaa asiaa. Ja kosmetiikan kohteena on tämä ihon ulkopuolella näkyvä hiuksen kuollut osa, hiuksen syvällä verinahassa sijaitsevan niin sanotun juuriosan elävään solukkoon ei kosmetiikan raaka-aineilla voida vaikuttaa millään tavoin, ja jos vaikutettaisiin, niin silloin se ei enää olisi kosmetiikkaa. Kosmetiikalla tarkoitetaan siis ainetta tai seosta, joka on tarkoitettu olemaan kosketuksissa ihmiskehon ulkoisten osien kanssa. Mihinkään elävään kosmetiikka ei lainsäädännön mukaan ole tarkoitus vaikuttaa. Ja kosmetiikan tarkoitus on näiden ulkoisten osien puhdistaminen, tuoksun muuttaminen, niiden ulkonäön muuttaminen, suojaaminen, pitäminen hyvässä kunnossa tai hajujen poistaminen. Hiusten rikkisidokset ovat herkkiä sekä hapettumaan että pelkistymään. Happivauriot ovat aina pysyviä ja pelkistämällä hiuksiin voidaan aiheuttaa tilapäisiä ja pysyviä rakennevaurioita. Myös eikosaanihapon eli hiuksen luonnollisen rasvan liuottaminen soluväleistä on aina pysyvä rakennevaurio. Eikosaanihappoa ei kuitenkaan pidä sekoittaa talirauhasen erittämään ihotaliin. Pysyviä vaurioita ei voida korjata millään kosmetiikalla, mutta kosmetiikalla, kuten erilaisilla hiusten hoitoaineilla, voidaan hiusta kosteuttaa, pehmittää ja poistaa sähköisyyttä. Ja hiuksen pinnalle voidaan kosmetiikalla aikaansaada tilapäinen kosmeettinen silottava kalvo. Kosmetiikan vaikutus on kuitenkin aina tilapäistä ja poistuu pesuissa kuin tuhkimon lumous, joten sen vuoksi hoitoaineita kuuluu käyttääkin säännöllisesti ja hoidetut hiukset näyttävät toki kauniimmalle ja tuntuvat miellyttävämmälle kuin hoitamattomat. Mutta öljytäänhän sitä välillä terassilaudat ja saunan lauteetkin.